Eli tämän ghostaamiserän ensimmäisessä osassa mä käsittelen ghostaamisen taustasyitä. Ja mä haluan ensin lähettää sulle rakkautta, jos sut on ikinä ghostattu, ja myös sulle rakkautta, jos sä oot itse ghostannut, koska näihin molempiin osapuoliin voi liittyä kipeitä tunteita, kuten esimerkiksi häpeätä. Ja voidaan ajatella nykyään, että ghostaaminen voi olla pikkasen yleisempää sen takia, koska deittailu tapahtuu tosi paljon nykyään näiden erilaisten deittiäppien kautta, joka on tehnyt deittailusta pikkasen enemmän semmoista niinku peliä ja huvia. Ja sitten taas toisaalta, että jos kommunikoi ihmisten kanssa pelkästään kännykän välityksellä, niin se tekee luontaisesti ihmisestä pikkasen niin kuin etäämällä tuntuvan olosia, ja ihmisiä on helpompi ignorata sitä kautta kuin livenä. Ja on havaittu, että tämä ghostaaminen on pikkasen tyypillisempää tämmöisille yksilöille, joilla on välttelevä kiintymystyyli, ja sitten kun on haastateltu ihmisiä ghostaamisen taustasyistä, niin luonnollisesti yksi syitä, mitä he tunnistaa tähän ghostattavaan henkilöön liittyvät syyt, eli esimerkiksi on pitänyt toista yhtä kiinnostavana tai on kokenut tulleensa paineistetuksi. Ja sitten taas toisaalta myös itseensä liittyvät syyt, kuten esimerkiksi on halunnut suojella omia tunteita, pelkää konfliktia, ei halua satuttaa sitä toista ihmistä, tai voi pelätä, että ei ole niinku riittävä sille toiselle ihmiselle. Ja mun mielestä yksi hirveän mielenkiintoinen pointti oli se, että on havaittu, että tämä ghostaaminen on yleisempää sellaisille ihmisille, jotka uskoo rakkauden suhteen vahvasti kohtaloon, verrattuna sellaisiin ihmisiin, jotka uskoo siihen, että rakkauteen voi kasvaa.